Menee. 3. Oikein tosi hidas menee ja käännä. Huomio, huomio. Ai oikein tosi hidas menee. Jarru. Vasen servo takaviisto. 5. Lyhyt oikein tosi hidas tiukka. 6. Lyhyt oikein K yli lyhy jatkuu lyhyt oikein nopee. Ja heti lyhyt vasen yli lyhy jarru oikein hidas tiukka kirraa. 8. Lyhy vasen laita täys. 5. Pitkä oikein K aukein yli lyhy. 130. Oikein hidas. Kirra vähän. Jarru 2 vasen tosi hidas tuppu. Ja vasen K kirra vähän tuppuun. Jarru 3. Vasen tosi hidas käännä. 5. Pirun pitkä oikein hidas tiukka. 160. Huomio, huomio. Lyhyt vasen servo takaviisto. Liukas. 8. No niin. Nyppy täys 200. Huomio, huomio. Lyhyt oikein vasen hidas menee. Ja aukee. 200. Ote tosi hidas. Oijo. 8 yli. Ja vasen eri. 130. Vasen eri. Kysytypy menee sisältä kirraa vähän. Jatkuu vasen K tiukka. Oijo. Ja maali. Vähän liukas servo.